Tervetuloa käyttämään Junkkarin isopussia. Olen Teemu Nyrhä Junkkarilta ja käydään läpi isopussin asetuksia sekä käyttöä. Mikäli traktorissa on isopusvarustus, voidaan liitin kytkeä suoraan traktoriin. Jos traktorissa ei ole isopusvarustusta vakiona, voidaan irrallinen näyttö- ja johtosarja asentaa traktoriin. Silloin liitin kytketään johtosarjaan tällä tavalla. Kun isopus kytketään traktoriin, ensimmäisellä kertaa menee muutaman minuutin verran, kunnes näyttöön ilmestyy junkkariteksti. Jatkossa se kytkeytyy nopeammin. Perusvalikot löytyvät oikeasta reunasta. Ensimmäisenä on maantieasetus, eli maantieasetuksessa rivimerkkarit kytkeytyvät lukkoon, jotta estetään tahaton rivimerkkarin laskeminen. Seuraavana valikossa asetusvalikko, mistä löytyy kylvökoneen asetuksia, pyörintävahteja, säiliövahteja sekä nopeusantureita. Kiertokoen valikko löytyy vaankuvasta, josta tehdään sähköiset kiertokokeet sekä siemenelle että lannoitteelle. Ajonäyttö löytyy lannoitteen ja tähkän kuvasta, joka on ajon aikana päällä. Sieltä löytyy ajonopeutta, pinta-alamittaria, ruiskutusuraa sekä rivimerkkareita. Ja viimeisenä valikossa pinta-alamittarit. Löytyy kolme eri mittaria, ykkösmittari, kakkosmittari, jotka voidaan nollata, sekä kolmosmittari, jossa on koneen kaikki kylvetyt hehtaarit. Lähdetään liikkeelle ensimmäisenä ajonäytöstä, eli tähkän ja lannoitteen kuvasta. Vasemmassa yläreunassa näkyy ajonopeus kilometriä tunnissa. Sen jälkeen näkyy TC, eli task controller. Mikäli käytössä on lannoituskartta, silloin käytetään kartan mukaan ja TC on aktiivisena. Pinta-alamittarit löytyvät ykkös- ja kakkosmittari sekä puolinosto keltaisella merkittynä. Keskellä valikossa näkyy kylvettävä lannoitemäärä vasemmalla, eli lannoiterakeen kuvat, sekä oikealla kylvettävä siemenmäärä. Niiden alla prosenttiluku. Mikäli halutaan muuttaa lennosta, voidaan painaa plussalla, esimerkiksi 10% lisää lannoitetta, tai 10 vähemmän, ja nollanäppäimellä palataan perusasetukseen. Sylinterin kuvaa painamalla siirrytään siemen säätöön, eli siinä samat toiminnot. Plussalla voidaan lisätä lisää siemeniä ja miinuksella vähentää. Ja nollalla palataan taas perusasetukseen. Alareunassa näkyvät rivimerkitsimet ovat tällä hetkellä valittuna lukkoon. Kytketään eri valikosta pois. Sekä keskellä näkyvät ruiskutusuurat. Eli ruiskutusuran jako voidaan muuttaa täältä. Eli valitaan viidesuraan menossa. Ja päävalikosta vaihdetaan, millä jaolla halutaan urat tehtävän. Menun vierestä löytyy sivunvaihto, josta löytyy muun muassa siemenelle suora valikko tai task controllerin valinta. Ja menusta palataan pääsivulle. Toinen valikko on kiertokokeelle, eli ylhäällä näytössä näkyy lannoitteen kiertokoe ja alempana siemenen kiertokoe. Painamalla näppäintä 50%. Sähkösylinteri siirtyy keskelle, eli ollaan säätöalueen keskellä. Kun saavutetaan 50%, asetetaan kiertokoekaukolat alle, pyöritetään kiertokoe ja syötetään tulos tänne tauluun. Eli tässä tilanteessa kiertokokeesta siemeniä tuli 2,3 kiloa ja hyväksytään OK. Tämän jälkeen kone tarkentaa tulosta. Alemmassa valinnassa valitaan, kuinka paljon halutaan kiloja hehtaarille.
Eli valitaan 250 kiloa ja hyväksytään OK. Tämä lukema tulee ajonäyttöön perusasetukseen. Prosenttisäätö voidaan muuttaa täältä. Eli voidaan valita, minkälainen prosenttimäärän säätö on yksi napin painallus. Eli valitaan tämän 5%, hyväksytään OK:lla. Ja nyt voidaan tehdä pienempiä säätöjä. Hyvä lähtökohta on ehkä noin 5 tai 10%. No, samat säädöt löytyvät lannoitepuolelta. Eli sylinteri on ajettuna keskelle. Syötetään kiertokoetulos. Eli tässä tulos tulee vaikka 4,2 kiloa. Hyväksytään OK:lla. Muutetaan käytettäväksi lannoitemääräksi 400 kiloa. Hyväksytään OK:lla. Ja prosenttisäätö voi olla 10. Kiertokoe on helppo. Tämän jälkeen palataan menunäppäimellä valikkoon. Alimmassa valikossa löytyy pinta-alamittari, eli löytyy ykkös- ja kakkosmittari, ja ne voidaan nollata painamalla ykkösmittaria tai kakkosmittaria. Kolmas mittari on koodin takana, eli jossa näkyvät kaikki tehdasasetukset sekä kylvetyt hehtaarit. Menunäppäimellä palataan takaisin. Käydään läpi asetussivut. Eli avaimen kuvasta löytyy kolme eri sivua. Ollaan ykkössivulla. Alareunan nuolella voidaan siirtyä kakkossivulle ja edelleen kolmossivulle. Ja menusta nuolesta palataan ensimmäiselle sivulle. Ensimmäisenä valintana on TC, eli task-controllerin, onko päällä vai pois. Eli mikäli on piirretty lannoitekartat ja käytetään edeltä käsin suunniteltua lannoitekarttoja, valitaan tämä päälle. Tai vastaavasti pois. Off ja OK. Pyörintäakselin viiveet näkyvät seuraavissa valikoissa, eli lannoiteakseli ja siemenakseli. Hälytys voidaan erikseen saattaa akselilta pois muuttamalla asetus offiksi. Säiliövahteja on jokaiselle säiliölle oma, eli täällä vaikka siemensäiliössä, mikäli kylvetään piensiementä ja siemeniä on vähän, voidaan vahti kytkeä kokonaan pois. Ja lannoitesäiliössä on myös sama valinta. Eli tilanteessa, jossa lannoitetta ei käytetä ollenkaan, otetaan vahti pois. Lisäksi on olemassa optiot kahdelle eri laatikolle, esimerkiksi piensiemen laatikolle. Siirrytään nuolesta toiselle sivulle. Täällä näkyy koneiston pyörintälukema. Eli tästä mitataan koneen ajonopeutta ja pinta-alaa. Mikäli pinta-ala hivenen heittää, voidaan tätä lukemaa esimerkiksi vähän muuttaa. Koneen työleveys metreinä. Eli tässä tilanteessa 3-metrinen kone hyväksytään OK:lla. Rivimerkitsimien lukitus löytyy täältä lukon kuvasta. Eli täältä oikealta painetaan lukko auki, jolloin merkitsimet ovat käytössä. Vaihdelaatikkovalinta. Eli täällä on kaksi vaihdelaatikkoa käytössä. Alimmassa on pyörintäsuhde virhe. Eli minkä verran saa pyörintänopeudet heittää siemen lannoiteakselissa, jotta aiheutuu hälytys. Mikäli hälytys on liian pienellä, esimerkiksi 5, saattaa tahattomia hälytyksiä tulla vaihdelaatikosta, vaikka todellisuudessa kone kylvää. Normaali tehdasasetus on 35. Tämän jälkeen siirrytään nuolesta viimeiselle sivulle, josta voidaan ottaa ruiskutusurat kokonaan pois, eli muutetaan offille. Hyväksytään OK:lla, jolloin uratoiminta on kokonaan pois. Vastaavasti samasta urat kytketään päälle. Urajakoa voidaan muuttaa numerosta, eli valitaan urajako vaikka 5, hyväksytään OK:lla ja näyttöön syttyy 5. Uramerkintöjä on valittavissa symmetrinen
epäsymmetrinen vasen, epäsymmetrinen oikea. Kun painetaan epäsymmetrinen valinta, täältä kuvasta näkyy, miten urat syntyvät. Symmetrinen on yleisin tilanne. Seuraavassa on asetuksia pyörintäakseleiden nopeuden seurannalla, eli sieltä luetaan 12 pulssia per akseli. Sitten alemmassa reunassa on valinta sähkösäädölle, eli täällä on nyt valittuna siemensäiliön ja lannoitesäiliön sähkösäätöinen. Sitten on olemassa kaksi kanavaa optiona, mikäli kytketään esimerkiksi piensiemen laatikko. Voidaan sinne saada myös sähköinen säätö. Tämän jälkeen palataan menuvalikkoon. Tässä lyhyesti isopussin toiminnot. Oliko siinä? Oi, tuo mulla käsi melkein.